Sitten toisenlaisen voimailun, missä naiset ja miehet pinnistelivät 10 vuoden tauon jälkeen SM-mitaleista Helsingin messukeskuksessa. Kyseessä oli suomalaiskansallinen leuanveto, joka samalla osoittautui lajiksi, missä lisääntyvistä ikävuosista ei ole menestykselle haittaa. Jari Lampi meinaa vetää toisille luun kurkkuun heti alkuun. Voimassa olleeseen Suomen ennätykseen tulee tusinan verran toistoja lisää. Ja katsotaan, toistoja 44. Mistä tällainen voima ammentuu? No en mä tiedä, mä joudun jotenkin hurmostilaan, niin ehkä se olisi suurin syy. Leuanveto on harrastuksena halvimmasta päästä. Nykypäivänä valitettavan usein pururatojen varsilla olevilla kuntoilutelineillä voimat tunnutaan kuitenkin käyttävän telineiden rikkomiseen leuanvedon sijaan. SM-mitaleista vedetään toistojen lukumäärässä ja lisäpainoilla. Naisten väkevin on Maarit Salovirta, toistoja 10 ja hyväksytty veto 20 kilon lisäpainovyötäisillä. Miesten lisäpainokilpailussa kultaan tarvitaan 85 kiloa. Suomen ennätykseen jää matkaa vielä 15 kilon verran. Pidän tätä erittäin kovana lajina, koska tässä ei auta mitkään kepulit, ei mitkään lisälaitteet, välineet. Ja myöskin tämmöiset sanotaan doping-kaverit, jotka on pumpannut itsensä jollain lääkkeellä, niin oikeastaan tämä lisäpainoveto tasoittaa eri ihmiset. Toistokilpailussa kovimmat vetäjät päätyvät tasatulokseen. Vaaka ratkaisee SM-kullan Ari Uotilalle. Kuntoilijoille porkkanaksi uusi Suomen ennätystulos siis 44 leukaa. Katos, mulla on se etu, että mä oon niin vanha jo. Kato, mä oon 59 ja mulla on kestävyys tulee luonnollisesti itsellä. Mä uskon, että mitä vanhempi on, sitä paremmin vetää.